Hello everyone, myself Asdeep. I am studying in Sri Shaleshwara Vidya Kendra CBSE school in Sandur. Now I am going to tell the tables about reverse tables. That is 11 to 20. Title the 20 tables. 20 10 ja 200, 29 ja 180, 28 ja 160, 27 ja 140, 26 ja 120, 25 ja 100, 24 ja 80, 23 ja 60, 22 ja 40, 21 ja 20. 19 10 ja 190, 19 9 ja 171, 19 8 ja 152, 19 7 ja 133, 19 6 ja 114, 19 5 ja 95, 19 4 ja 76, 19 3 ja 57, 19 2 ja 38, 19 1 ja 19. Next one is 18. 18 10 ja 180, 18 9 ja 162, 18 8 ja 144, 18 7 ja 126, 18 6 ja 108, 18 5 ja 90, 18 4 ja 72, 18 3 ja 54, 18 2 ja 36, 18 1 ja 18. The next one is 17. 17 10 ja 170, 17 9 ja 153, 17 8 ja 136, 17 7 ja 190, 17 6 ja 102, 17 5 ja 85, 17 4 ja 68, 17 3 ja 51, 17 2 ja 34, 17 1 ja 17. The next one is 16. 16 10 ja 160, 16 9 ja 144, 16 8 ja 128, 16 7 ja 112, 16 6 ja 96, 16 5 ja 80, 16 4 ja 64, 16 3 ja 48, 16 2 ja 32, 16 1 ja 16. 10 ja 150, 15 9 ja 135, 15 8 ja 120, 15 7 ja 105, 15 6 ja 90, 15 5 ja 75, 15 4 ja 60, 15 3 ja 45, 15 2 ja 30, 15 1 ja 15. Next one is 14. 14 10 ja 140, 14 9 ja 126, 14 8 ja 112, 14 7 ja 98, 14 6 ja 84, 14 5 ja 70, 14 4 ja 56, 14 3 ja 42, 14 2 ja 28, 14 1 ja 14. 120, 12 9 ja 108, 12 8 ja 96, 12 7 ja 84, 12 6 ja 72, 12 5 ja 60, 12 4 ja 48, 12 3 ja 36, 12 2 ja 24, 12 1 ja 12. 11 10 ja 110, 11 9 ja 99, 11 8 ja 88, 11 7 ja 77, 11 6 ja 66, 11 5 ja 55, 11 4 ja 44, 11 3 ja 33, 11 2 ja 22, 11 1 ja 11.